Moikka kaikille, tässä Ananas Official taas ja mitäs muuta kuin Q&A-videon pariin. Niin, täällä on ensimmäisenä kesä vai talvi? Kesä. Siis onko mulla sisko tai veli? Molemmat löytyy. Ihastus, no comments, en kerro. Se olisi edes. Lempiväri tällä hetkellä on vihreä. Niin kuin näette, kaikki huoneeni seinät ovat vihreitä. Vihreä on hieno väri. Ja luokka 4A. Käyn Kantvikin koulua. Insta vai Twitter? Instagram. Vie voita. Twitter on aivan buu. Ikä 10,7V, jos ollaan nyt tarkkoja. Kohta täytän 11. Harrastus, salibändi, paras kaveri. Koska muut ihmiset näkee, niin ei tätä kai saa sanoa. En sano ainakaan sukunimeä. No, en mä tiedä. No, mä en käy kyllä kylässä niin paljon, mutta koulussa ainakin minä olen eniten Laurin ja Rafaelin kanssa. Ettehän pahaa. Jos näette tämän, niin ettehän mene vihaiseksi minulle, että kerroin nimenne. Ei. Ja muistakaa tilata. Mulla on 3 tilaajaa jo, mutta tarvitsen 5, että voin tehdä spesiaalin, joten 2 tilausta vielä. Moikka!